tervetuloa seuraamaan kynttilänpäivän hartautta Liinan kirkosta. Tämän juhlapäivän aiheena on ilmoituksen valo. Kynttiläpäivän nimitys johtuu siitä, että aikanaan 7 viikkoa joulun jälkeen tänä kirkkovuoden sunnuntaina vihittiin käyttöön kaikki seuraavan vuoden aikana kirkossa käytettävät kynttilät. Ja kynttilän päivähän päättää myös joulun ajan. Laulamme nyt virrestä 331, ensimmäisen, toisen ja 7. säkeistä. Jumala, Isämme, kiitämme sinua Jeesuksesta Kristuksesta, joka heijastaa sinun kirkkauttasi. Avaa silmämme, jotta Simeonin ja Hannan kanssa näkisimme valon ja ylistäisimme nimeäsi. Kuule meitä Jeesuksen Kristuksen tähden. Aamen. Ylentäkää sydämenne Jumalan puoleen ja kuulkaa tämän juhlapäivän evankeliumi, joka on Luukkaan evankeliumin 2. luvusta, jakeesta 22 alkaen. Kun tuli päivä, jolloin heidän Mooseksen lain mukaan piti puhdistautua, Joosef ja Maria menivät Jerusalemiin viedäkseen lapsen Herran eteen, sillä Herran laissa sanotaan näin: jokainen poikalapsi, joka esikoisena tulee äitinsä kohdusta, on pyhitettävä Herralle. Samalla heidän piti tuoda Herran laissa säädetty uhri, 2 metsäkyyhkyä tai kyyhkysen poikaa.
Jerusalemissa eli hurskas ja Jumalaa pelkäävä mies, jonka nimi oli Simeon. Hän odotti Israelille luvattua lohdutusta ja Pyhä Henki oli hänen yllään. Pyhä Henki oli hänelle ilmoittanut, ettei kuolema kohtaa häntä ennen kuin hän on nähnyt Herran voiman. Hengen johdatuksesta hän tuli temppeliin. Ja kun Jeesuksen vanhemmat toivat lasta sinne tehdäkseen sen, mikä lain mukaan oli tehtävä, hän otti lapsen käsivarsilleen, ylisti Jumalaa ja sanoi: Herra, nyt sinä annat palvelijasi rauhassa lähteä, niin kuin olet luvannut. Minun silmäni ovat nähneet sinun pelastuksesi, jonka olet antanut kaikille kansoille. Valon, joka koittaa pakana kansoille, kirkkauden, joka loistaa kansallesi Israelille. Jeesuksen isä ja äiti olivat ihmeissään siitä, mitä hänestä sanottiin. Simeon siunasi heitä ja sanoi Marialle, lapsen äidille: tämä lapsi on pantu koetukseksi. Monet israelilaiset kompastuvat ja monet nousevat. Hänet on pantu merkiksi, jota ei tunnusteta. Ja sinun omankin sydämesi läpi on miekka käyvä. Näin tulevat julki monien sisimmät ajatukset. Siellä oli myös naisprofeetta Hanna, Asserin heimoon kuuluva Penuelin tytär. Hän oli jo hyvin vanha, mentyään neitsyenä naimisiin. Hän oli elänyt miehensä kanssa 7 vuotta, mutta nyt hän oli ollut leskenä jo 84 vuoden ajan. Hän ei poistunut temppelistä minnekään, vaan palveli Jumalaa yötä päivää, paastoten ja rukoillen. Juuri sillä hetkellä hän tuli paikalle ja hän ylisti Jumalaa ja puhui lapsesta kaikille, jotka odottivat Jerusalemin lunastusta. Kun he olivat tehneet kaiken, mitä Herran laki vaati, he palasivat Galileaan kotikaupunkiinsa Nasaretiin. Lapsi kasvoi, vahvistui ja täyttyi viisaudella, ja Jumalan armo seurasi häntä. Tämä on pyhä evankeliumi. Ja Joosef tuovat runsaan kuukauden ikäisen poikavauvan Jerusalemin temppeliin, koska Mooseksen laki määräsi niin. Siellä tämä nuori perhe tapaa kaksi vanhempaa henkilöä, Simeonin ja Hannan. Miksi tämä perhe tuli temppeliin? Ensimmäinen syy oli se, että Marian oli puhdistauduttava 40 päivää synnytyksen jälkeen. Tämä tarkoitti, että heidän oli tuotava uhri, joka oli 2 metsäkyyhkystä tai kyyhkysen poikaa. Ja tämä uhri oli köyhän perheen uhri. Marian ja Joosefin temppeliin tulolle oli myös toinen syy. Nimittäin edelleenkin Mooseksen lain mukaan esikoisena syntynyt poika kuului Jumalalle. Hänet oli lunastettava uhraamalla tiettyjä uhreja. Ensin paikalle tulee Simeon.
joka kuului maan hiljaisiin. Toisin sanoen, hänellä ei ollut vaikutusvaltaista asemaa sen ajan yhteiskunnassa. Mutta vuosikymmeniä hän oli odottanut Israelin kansalle tulevaa Messiasta, josta profeetat olivat puhuneet jo vuosisatoja aikaisemmin. Pyhän Hengen vaikutuksesta Simeon tunnistaa Jeesuksen Messiaan. Tämä sopii myös Hannaan, sillä hänestä sanotaan, että hän palveli Jumalaa yötä päivää paastoten ja rukoillen Jerusalemin temppelissä. He siis odottivat ja viimein heille tuli vastaus. Pieni vauva, joka on myös meidän jokaisen vapahtajamme. Simeon on nyt nähnyt pelastuksen ja hän alkaa ylistämään Jumalaa. Varmaankaan heistä kumpikaan, ei Simeon eikä Hanna, enää olleet näkemässä, kun Jeesus aloitti toimintansa noin 30 vuotta myöhemmin. Ei liioin he olleet enää todistamassa Jeesuksen ristin kuolemaa ja ylösnousemusta. Mutta he saivat molemmat Pyhän Hengen kautta tiedon, että tässä on maailman valo ja vapaus. Simeonin siunauksessa nousee esille myös profetia Messiaan kärsimyksestä. Jumalan valmistama pelastus hankitaan kalliilla hinnalla. Siellä Raamatussa sanotaan edelleen, monet kompastuvat ja monet nousevat. Kaikille ei Jumalan sana kelpaa. Me joko hyväksymme evankeliumin, ilosanoman tai kompastumme siihen ja hylkäämme sen, koska se ei ole mielemme mukainen. Kun otamme vastaan vapahtajamme, Jumala joutuu ensin puhdistamaan meidät, pesemään Jeesuksen verellä pois synnistä, siitä mikä erottaa meidät Jumalasta. Martti Luther sanoo osuvasti, Jumalalla on kaksi virkaa. Ylpeitä hän painaa alas ja alaspainettuja hän nostaa ylös. Jumala tekee tyhjäksi ihmisen omat mahdollisuudet, mutta luo uutta tyhjästä elämämme raunioille. Hän haavoittaa ja hän parantaa. Simeon ja Hanna odottivat Israelin lohdutusta. Heille lunastus ja lohdutus merkitsivät oman tunnon rauhaa ja syntisen ihmisen ja pyhän Jumalan välisen yhteyden korjaantumista. Meidän rukouksemme ja Jumalan palveluksemme tähtäävät tähän yhteen, että valo saa virrata sydämiimme ja paljastaa meidän pimeytemme. Valo vetää meitä Jumalan luo, pyytämään anteeksi ja saamaan anteeksi. Tässä valossa näemme myös kanssa ihmisemme kuin uudessa valossa, Jumalan rakastamina ja armahtamina, niin kuin mekin. Amen. Seuraava nauhoitettu suomenkielinen hartaus lähetetään laskiaissunnuntaina 14. päivä helmikuuta alkaen kello 14. Voit osallistua ehtoolliselle sunnuntaisin ruotsinkielisen messun jälkeen Santa Ragnhildin kirkossa. Messu alkaa kello 10 ja kestää noin puoli tuntia. Kirkon ovet avataan seurakuntalaisille noin kello 10.30, jonka jälkeen on mahdollisuus osallistua ehtoolliselle pienemmissä ryhmissä. Käyttäkää tätä tilaisuutta hyväksenne, jos näin teille sopii. Rukoilkaamme.
Jumala, Isämme, me kiitämme sinua siitä, että annoit maailman valon Jeesuksen Kristuksen tulla maailmaamme ja loistaa meille. Me rukoilemme maailman puolesta, jonka sinä olet luonut ja jota sinä rakastat. Maailmassamme on paljon pahuutta ja kärsimystä. Anna valosi loistaa pimeyteemme ja antaa toivoa elämäämme. Me rukoilemme kaupunkimme ja sen asukkaiden puolesta. Anna kaikille työtä ja riittävä toimeentulo. Siunaa perheitämme, kaikkia lapsia ja nuoria. Pyydämme voimaa opettajille ja hoitohenkilökunnalle sairaaloissa ja eri hoitolaitoksissa. Me rukoilemme kristillisen kirkon puolesta kaikkialla maailmassa ja seurakuntiemme puolesta Södertäljessä. Anna meidän kaikkien Jeesuksen seuraajien olla sinun valosi ja heijastaa ilosanomaasi ympäristössämme. Yhdistä meitä sinuun ja toinen toisiimme. Me rukoilemme, anna valosi loistaa meille, jotta erotamme oikean ja väärän, hyvän ja pahan. Auta meitä ottamaan vastaan anteeksi antamuksen lahja, kun tunnustamme syntimme. Anna valosi Jeesuksen Kristuksen johtaa meidät ikuiseen elämään. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Rukoilemme yhdessä sen rukouksen, jonka Herramme Jeesus Kristus on meille opettanut. Isä meidän,
joka olet taivaissa. Pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ottakaa vastaan Herran siunaus. Herra siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen.